Emozioni. Lingua finlandese. Tunteet. Suomen kieli. Felicità. Onnellisuus. Tristezza. Suru. Speranza. Toivoa. Ansia. Ahdistus. Empatia. Empatia. Coraggio. Rohkeus. Dubbio. Epäillä. Ira. Suututtaa. Depressione masennus. Vergogna. Häpeä. Kalma. Rauha. Timidezza. Ujous. Noja. Tylsyys. Paura. Pelko. Delusione. Pettymys. Kolpa. Syyllisyys. Gelosia. Mustasukkaisuus. Odio. Viha. passione Intohimo curiosità Utelisuus Non dimenticare di iscriverti al nostro canale Muista tilata canavamme.